Hei vaan taas kaikille, tervetuloa kerran uuden pelataispelin pari, ja tää on nyt oikeastaan demo, mutta tervetuloa tähän Forza Horizon 3 demo, niin kuin tuossa lukeekin. Te varmaan olette nähnyt, miksi mä oon tyhmä, mä yritän selittää teille, mikä tää on, koska siinä itse lukee suoraan, mikä se on. Joten tämä on siis Forza Horizon 3 demo, ja mä oon sinällään aika innoissaan tästä, koska niinku mä en oo yleensä autopelimiehiä. Mä oon yleensä tosi paljon semmoisia, että mä en oo tykännyt rallipeleistä niin hurjasti. Mä tykkäsin nuorempana, mutta nykyään ne ei jotenkin resonoi muuhun, ne ei jotenkin osuu muuhun. Ne ei jotenkin oo semmonen juttu, mitä mä oon silleen, että no mäpä pelaan pari niinku kilpailuja, that's it. Koska mä olen se huono. Se on niinku se pääsyy, miksi mä tykkään pelätä näitä, koska mä oon huono. Ja vaikka näissä onkin semmonen hyvä yksinpelimahdollisuus yleensä, mutta siltikin se niinku on silleen, että musta vaan tuntuu pahalle, että mä en pelaa sitä niinku sitä pääjuttua, mikä on tarkoitus, eli niinku ihmisiä vastaan niinku reissaille. Tai niinku kilpailla. Mutta me mennään tähän demoon suoraan läpitte. Mä nimittäin todella pelasin tämän tutorialin vähän niinku tässä alussa. Ja tää on vieläkin niinku kait sitä tutorialia. Niinku vielä jäljellä. Joten mä niinku... Oh, hello! Ah, shit! No! Mä yritin kääntyä. Tää toimii paljon eri tavalla kuin mun viime auto. Moi Etke, moi Misfit. Mä en tiedä, onko te ette oikeita ihmisiä. No, ne ei voi olla, koska mä en oo muistaakseni Oona-pelissä vielä. Oh, shit. No! Tää kääntyy niin eri tavalla, kun se yksi auto, mä ajoin bugilla tässä aikaisemmin, niin se kääntyi paljon erilaisemmin kuin tämä. Totta kai tää ei ole semmonen auto, joka on tarkoitettu olemaan niin kuin mikään, oottakaa hetkinen, mä haluan kahtoa pysymään ottamaan settingissä tän audion poikkeen, koska mä en halua tätä, hitto, Radio DJ, off, okei, nytkö se on poissa, save and continue, kyllä. Koska mä en halua kumminkaan niinku kopiasuojaus iskoa tulla tähän videoon. Okei, täällä silti kuulutaan musiikki, mutta... Oh well, no, pitääkö... Sorry! Niin kuin näette, eikä syyn, miksi mä en pelaa mitään rallipelejä. Herran jestas, tää toimi niin paljon eri tavalla kuin se bugi. Mutta kuitenkin, niin... miksi mä oon innossani pelaamassa tätä on just sen takia, että tää vaikuttaa semmoselle vihdoinkin semmoselle pelille. Niin kuin Horizonit on yleensä ollut semmosia tosi kivoja pelejä. Mä oon niinku kokeillut, muistan Horizon 2, Horizon 1 en päässyt testaamaan vielä. Pakkaruuni! Wihi! Vähän menti tosta kalliota pitkin, mutta se jättää yhtä mitään. Mutta mä halusin kokeilla tätä, koska tää vaikuttaa. Plus tää niinku keskittyy Australiaan. Australia on tosi nätti maa. Ja mä niin haluaisin käydä Australiassa joskus. Paitsi tottakai niitten hyönteisten takia. Mutta anyway, niin mä halusin kokeilla tätä, koska mä tykkään näitten niinku vapausta. Ja tästä niinku. Wow. Okei. Sorry. Wii! Sori, Saini! Okei, nyt saattaa... Okei. Tää peli onneksi pysäytti mut, koska mä olin nimittäin menossa turmia. Wow. Hehe, moi. Wait, what? Serrani! Tää on siis mun kaveri, tää on Jani, joka pelaa Tää on yksi tyyppi, joka pelaa mun kanssa Siegee. What the fuck? Miks sä oot täällä? What the fuck? Okei, mutta mä veikkaan, jos mä... Oh shit. Jos mä haastan justiinsa tää Serranin, eli mun kaverin, mä veikkaan, mä tuun häviämään. Musta tuntuu, että tästä ei vaan tuu mitään. Kattokaa nyt, miten kaukana se on. Herra jeesus, come on, dude! Miks sä oot nopee? Hän tykkää siis pelata rallipelejä enemmän kuin siis tarpeeksi minusta. Hän tykkää aivan hirveesti niinku Forza-peleistä ja näistä, niin... Mä veikkaan, että mä en tuu olemaan mikään maailman paras vastus tätä vastaan, okei? Okay? Joten, come on, Serrani! Vähän nopeempi! Mä uskallan mennä kovempaa kuin sinä, häh? Mä oon suora sun pepussakin, niin miltä nyt tuntuu? Ja by the way, mä en ikinä pelaa autopelejä niinku sitä cockpit viewissa, eli se, että sä näet niinku kojelaudan ja nämä, koska mä en vaan uskalla. Mulla häviää jotenkin täydellisesti semmonen taju siitä ajamisesta, kun mä vaihan siihen moodiin. Oh shit. Oi, yes, sisäkulmassa, oi, oh, yes. Wow, mä voitin! Haista kukka siitä, Jani. Haista kukka. Raavitan ready, jee! Aika kiva, mutta mä veikkaan, että ei siis tottakai toi ei oo Jani niinku oikeesti ajamassa, vaan se on niinku AI, joka ajoo hänen puolestaan. Joten kiva nähdä, mut silti se oli niin outo, että niinku mä löysin mun kaverin. Tarkin niin mä toivon toi mun kaveri, koska musta niinku Janin gamertäkin on toi. Mutta jos se nyt ei oo, niin mä kuulostan aivan typerä. Okei, okay, keep left. Ja kattokee tänkin takia, miksi mä tykkään tästä ideasta. Se pystyy ajamaan melkein missä vai. Tässä on olemassa semmonen niin vapaa ajomoodi. Muistaakseni tässä demossakin ehkä. Mutta sun pitää niinku vetää tämä ympäristö, tämä niinku perus tämmönen
niin tutorialit ja nämä missioit, erikö sä kai pääsit siihen. Ja se, tässä ehkä demossa on myös, että sä pystyt ajamaan niin kuin muiden kanssa niin kuin onlineensa, mutta nyt siitä on varma. Se on kallio! Kallio sattuu! Nyt käännytti vähän ympäri, mutta ei mitään, ei mitään. Meidän auto on kova, meidän auto on vaan mahtavaa. Tää oli muistaakseni Lamborghini, jos oikein muistan. Taitaa olla. Se kestää kaiken, vai mitä? Okei, okay. Nyt päästään reissailemaan. Kilpailemaan. Kilpa-ajoa. Jee. Kokeillaan. Katsotaan, mistä se tulee. Vai tuleeko tästä yhtään mitään? Ah, siellä on Bemari, siellä on vaikka okay, mitä. Okei. Okay. Mä saan valita auton. Nissan. Fordi. Ja HSV. Miksi mä en ole kuullut HSVstä mitään? Mä en oo siis automiehen, ihan vaan by the way. Ne jotka ajattelee sille, että miksi sä teet tää HSV vittu, mä oon paras vittu tänä vuonna, parhaan vittu, jupidapidä auto. Mutta sori, mä en oo automiehen, mä vaan tykkään, niinku esimerkiksi nää on hieno näköisiä tälleen, mutta niinku mä en yhtään niinku mees autojen sisälle, okei? Okay? Mä haluan kokeilla kyllä Nissania, mä oon Nissan miehiä. Mun ensimmäinen auto oli Nissani, semmonen mikä mä ite omistin. Plus tää peli näyttää vaan järjettömän nätille, ihan niinku uskomatonta. Plus se, mitä mä nyt oon tässä tutorialissa ajanut, niin tää peli ei oo vielä kertaakaan pudonnut 60 fps, joka on tosi niinku siistiä. Että niinku saahan konsolillakin aikaan tämmönen. Totta kai tää on tulossa siis PClle, että tää varmaan PClle näyttää vielä paremmalla. Oh, mä saan I know. Mä vittu tuun tekemään ne persoonansa, koska mä ainoa vittu, mikä mä voin tehdä on juurikin. Missä on A? Siinä. Okei, hyvä. Hyvä, löydettiin A. Se on hyvä. Se on ensimmäinen pointti tässä koko jutussa. Me löydettiin A. Silleen, kaikki rauhoittukaa, me löydettiin A. Okei, sitten se. Nyt te tiedätte jo miksikä. Tää oli jo täydellinen niinku osumaan tähän nimeen, tää niinku mun niinku internet-nikki. Silleen ihan kamaa. Okei, minkä mä näistä haluan? Mä haluan mitään. Mä haluan blankin. Eikö se ei oo tasa? Se ei niinku, se ei ois pitänyt mitään niinku sentteröijä se, saakeli, mitä mä tähän laitan? Joku numero. Mä tiedän, että niinku mun lempinumero ei oo kyllä mun 7, mutta se oli aikaisin mun lempinumero, joten let's go! Yeah! Applying, thank you! Yeah, mä ootan innolla, mä pääsen näyttämään miten huono mä autun. Paitsi te näitte jo tossa alussa, että mä en oo mikä maailman paras. Ajoin pitkin kallioita ja pitkin kaikkea, hajotin pari varmaan postilaatikkoa tällaista, mutta hei! Sitä mä tykkään tästä. This Horizon Festival is going to be big, bigger than ever before. Okay. We're going to need to expand our festival site. But to do that, we need fans. And to bring in fans, we need you out there, running races and performing PR stunts. Our festival scouts have been hard oikealle henkilölle. With these markers. Set a route to a marker and let's see what we can find. Okay, mä laitan tonne, koska se on suoraan mun nokaessa. It's okay. Jee! Yeah! Ja tässä saa muuten valita ton niinku ajaja avatari, eli mä otin tottakai naisen tottakai. Oh, okei. Okay. Mä en halua mitään mikä vaatii vittu. Blink 1-2. Ei vittu, tästä tulee aivan liikaa vittu. Mä otan ton ihan sama. Joo, sure. Kun mä en halua radiosta, niin voiko näin ottaa isoiksi pois päältä? Oh wait, who's next? Vaikka sinä. Koska boss arena kuulostaa kivalle. Joo, kuulostaa hyvä. BPM are as good as RPM, right? Ne joo, okei. Okay. Ihan oikeesti, eikö tätä saa pois päältä, koska herra jestas, tästä ei muuten tuu mitään. No mä voisin ottaa radio pois päältä kokonaan. Otetaan se, tai no laittaa se ykköselle, koska se on näköjään alin. Joten nyt ette valitettavasti kuule mitään musiikkia, mutta mä ehkä laitan wow. Huomaa, että ei oikein hiekalla oikein tää auto niinku kiinni. Mutta hei, vaihdetaan nyt ihan testailun vuoksi tää cockpit view. Mutta mä näytän teille, miten hyvin törmätään asioihin, jotka on ulkopuolella mun niinku näkökentästä. Koska multa häviää joku se juttu, että niinku miten mä niinku en osaa ajaa, kun mä oon tuossa niinku kojelauta kuvassa, joka on tosi outoa. Mä luulis, että se olisi niinku fiksua, tai niinku luuliseksi se niinku, ai. Okei, okay, setup event. Wow, okei. Okay. Niin luulisin, että siihen tulisi niinku semmonen oikein maailman fiilis siihen, että jos mä pelaisin kojelaudat, koska sillä tavallaan myö normaalisti ajetaan auto, ainakin niin musta tuntuu. Niin musta tuntuisi, että se niinku semmonen olisi se juttu, että mä niinku osaisin sitä, mutta jotenkin multa vaan katoo se niinku se ympäristö liian vahvasti sitä. Mä en tykkää sitä. Mä haluan nähdä mahdollisimman paljon niinku ajaessa, varsinkin ajopeleissä, että mä niinku haluan nähdä mahdollisimman paljon ympärilleni. Joten kojelautas juttu, niin se ei oikein auta siinä, että se hävittää aika paljon näkökentästä. Okei, okay, start race event. Fuck it. Katsotaan miten tulla viimeiseksi. Let's go!
Ei vitti, tästä tulee niin outoa jättälle. Mut mä yritän teidän tähden. Ja joo, mulla ei ole manuaalivit ja vaihteisto eikä mitään. Mä en vitti ikinä ruppeiskatte pelaamaan sille. Ei ikinä. Mä en vaan pysty siihen. Sori, mä vähän törmäsin suun. Ei se mitään. Ja mä veikkaan, tässä on semmonen, olemassa semmonen rewind-juttu, että sä pystyt niinku menemään taaksepäin, jos sä teet joku virheen. Mutta mä veikkaan, että sitä ei ehkä pysty näissä reisseissä tekemään. Koska musta se tuntuu vähän epäärillä. Totta kai niinku nää on reissejä siinä mielessä, että mä pois sieltä! Hei, Sami tulee vittu läpi täältä, me sinäkin vittu, se on teidän kirkas värinen haudu meidän poikkeen. Hus, nää vittu työnnä sut pois tieltä. Oh shit, se työntää mut pois tieltä. Mutta niinku, sä et niinku monipeleissä tottakai sitä olisi ihan järjetöntä yrittää käyttää, se ei semmonen ole mahdollista. Okei, okay, minne mä oon menossa? Oh shit. Vähän kolatettiin, mut se on ihan paikka. Tää on fine. Mä ollaan ykkösenä, joka on tosi outoa. Mä en tiedä vaan, kun tää ei olla helpompalla vaikeusasteella, kun se monitoroi varmaan tää peli silleen, että katsotaan miten Sami ajaa. Sit se on silleen, että ajaa pitkin seinä, että joo, laskekin sitä vaikeustasoa, tää ihminen ei osaa yhtään mitään, okei. Okay. Mut mä tykkään tästä nyt, että tää niinku on tässä niinku oikealla tiellä, koska musta jopa tuntuu siltä, että mä jopa osaisin tän. Niinku osaisin jopa ajaa, koska niinku heti kun me mennään niinku ulkopuolelle niinku tonne jonnekin dörttiin tai hiekalle tai jonnekin, niin multa mä en vaan pysty. Hauska tarina muuten. Kerran mä olin ihan typerä nuori, yllätys. Oli just niinku, muistaakseni just silloin kun oli 18 ja niinku mulla oli ajokortti. Ja sitten kun mulla oli auto, ja tästä ei muuten tiedä kukaan, muu kuin ehkä taitaa tietää mun tyttöystävä. Ehkä on kertonut hänelle, en ole ihan sitä varma. Ai, vähän otetaan seinästä, mutta ei se mitään. Niin, mä olin semmosella niinku suhteellisen niinku laajalla hiekkatiellä. Se oli paljon laajempi tie kuin tää, joka voitteko uskoa. Niin mä halusin kokeilla sitä, että katsotaan mitenkä niinku se lähtee niinku just. Hei, mä olin ykkönen! Yes, taas toi oli aika helppo, mutta niin mä laitoin kaasupohjaan, niinku vähän sen reviittelin, sitten lähdin ajamaan. Niin mun auto lähti silleen viu oja. Joten siitä asti mä oon ollut silleen, että ehkä mulle ei kannata yrittää, koska mä ymmärrän sen perusidean, mikä siinä niinku on, jos niinku autoluhteluissa. Mä esimerkiksi talvella mä kyllä hallihen se, koska silloin ei tule mitään rajuja kääntöjä yleensä tehtyä. Mutta siinä vaiheessa, kun huomasi, kun se auto lähti just silleen käännyt vastaan, sun perään niinku ei vaan pysähdy, se vaan jatkaa matkansa. Niin se on niinku tosi sinällä, mä oon pelottanut. Mä olin vaan silleen, kun mä ajoin siihen ojaan ja se tökkäsi se auto. Autolle ei muuten tapahtunut mitään, by the way, koska se oli tosi pehmeätä hiekkaisen. Se oja oli tossa, se ei ollut terävä, vaan se oli tosi loiva. Niin mä olin vaan siinä silleen, että mun kannattaa jättää nää muille tää, okei? Okay? Et mä ajan vaan rennosti, mä jätän hullut ajelut videopeleille, okei? Okay? Jee, me saatiin se, me oltiin ekana. Vähän otti toi maalipinto vähän ehkä osumaan noista parista seinästä, mutta hei! Mitä droneissa siinä se leijot? Käytetäänkö muuten tolleen droneja muuten niinku nykyään niinku tämmössä kuvaustapahtumissa? Ne kyllä hyödyntää aika paljon. Niinku varmasti semmoista niinku pientä, jos haluaa bird's eye viewia, niin droneilla paljon helpommin kuin olla helikoptereilla. No moi! No okei, Anna. Tänä autot on nätin näköisiä, sille vaikka mä en oo autoihminen, mutta mä rakastan niinku nähdä kauniita muotoiltuja autoja. Wait, yes or no? Set rautamen, sure. Why not? Great. If you need me again, just press down on the D-pad. Mä uskon, Anna, että mä oon ihan fine. Niin pitkä kun sä et oo Jarvis, sä et oo mitään mulle. Jos se ei ole Jarvis, niin se ei ole mitään mulle. Okei, vaihdetaan taas kuvakulma. Tämä on muuten se Owoin kuvakulma, jolla mä en osaa ollenkaan. Tää tuntuu ihan niinku hullulle, että sä niinku istusit niinku, tai sä makaisit konepelille ja sä kahtosit tälleen niinku suoraan nohmaa eteen. Et sä ettis näin niinku sun oma niinku auto niinku etuosa. Niin vähän kuin pelottas. Tää ei just oo pelottava. Okei, tää on liikaa mulle. Mä en kestä. Mä tykkään tästä ajokulmasta eniten. Mä tykkään tosta ajokulmasta eniten, sen takia mä en osaa. Vähän sloissa slaisseilleen, mutta ei se mitään. Joo, sloissi slaissa, se on mun sanan driftauksen. Sloissi slaissa, okei. These are hazardous locations our scouts have identified and cordoned off for your safety. Okei! Or so you can easily find the best and craziest stunt jumps in the country. Joo! Mä tein just silleen. Joo, okei, me mennään. Okei.
Sure, tää oli siistiä. Jee, yeah, mä sain siitä pitää pisteitä. Myös yksi syy, miksi mä halusin niinku... Mua kiinnostais hankkia tää on just sen takia, että tässä niinku on vapaa-ajelua tosi paljon. Niinku Burnout Paradise oli semmonen peli, mitä mä sinällään niinku tykkäsin fiilistellä pelinä. Siinä oli tosi paljon sitä, että siinä oli vaan se avoin kaupunki, sä vaan ajelet siellä ja teit kaikkien typerää ja that's it. Okei. Okay. Se tupevet! Okei, okay, sure. Näköjään mä en pysty mitään, totta kai demossa ei pysty hirveemmin tekemään. Totta kai niitä vaihtoehtoja on enemmän, kun se päätäyspeli tulee, mutta... Ja musta olisi kiva päästä sisälle autopeleihin. Musta se vaatisi multa aivan liian paljon niinku opettelua tällaista. Se olisi niinku se niinku mulle se iso ongelma. mä en vaan pysty. Okei. Joo, kato. Siis mun tyylihan on maailman paras. Mun tyyli on se, että aja päin seinään mahdollisimman paljon. Okei, ajetaan nyt tää kisa tällä tota kuvakulmalla. Katsotaan, jos mulla menee huonommin kuin äsken, silloin kun mä ajoin kojelauta niinku kuvassa, ehkä mä oon niinku jotenkin oppinut näinä vuosina, kun minä olen ajanut autoa, opettelemaan myös se niinku videopelimuodossa. Oh shit. Vähän mennä mutkat suoriksi. Yeah boy. Jep, niin mä vähän ajattelin. Mutta tässä näette tän rewind! Mä tein tän tarkoituksella. Kattokee. Mä tein tän tarkoituksella, okei? Okay? Joten nyt jatketaan tästä. Okei, okay, sä pystyt tekemään näissä reississäkin sen, että jos sä niinku... mitkä virheitä! Bang! Okei. Okay. Eiks ollut tyylikästä? Nyt on kyllä liikaa, mitkä... Liikaa oli vauhtia kyllä tossa. Hei! Goldstone ja Manuspielt! Melkein pois tieltä. Sitä minäkin, että niinku et sä nyt ihan tota pysty... niin helposti vaan niinku menemään niinku mutkia suoriksi just sen takia vaan, että sä niinku halusit mennä nopeemmin, mutta tässä on kuitenkin checkpointtia, come on. Hei, Colts on ne pois tieltä! Get away! Get away, me draftaa sua niin vahvasti, että mä menen sut toi. Njau! Draftanen muuten niinku sinällä, se on niinku oikein juttukin, mitä... Fuck, mä käänsin! Mä pitkin sekunnin... No, come on, no! Hallitse auto! Beat the car! Ja mitä mä olisin sanomassa. Draftaaminen on niinku tosi mielenkiintoinen niinku ideana niinku ihan oikeestikin, että niinku mä esimerkiksi silloin kun mulla oli vielä kevyt moottoripyörä, niin mä tota silloin harrastin sitä vähän liikaakin ja se oli sinällä pelottavaa, koska sä menit silleen lähelle autoa, sait siitä sen boostin ja se oli siinä, okei. Okay. Oliko se siinä? Eikö tässä? Miten sä? Tää sade vaikuttaa tosi paljon, herranjestas. Tää niinku oikeesti muuttuu vähän liukkaammaksi tää tie. Joka on tosi kiva. Mä tykkään just siitä niinku, varsinkin nykyautopeleissä on se niinku hauska puoli. Mä pois sieltä! Mä en missä tuota checkpointia sun takia. I'm coming for you. Niin tykkään just nykyautopeleissä sen, että nyt ollaan jo päästy niin pitkälle esimerkiksi just graafisessa ja visuaalisessa ja niinku semmosessa niinku feedbackissä, mitä niinku nykyään niinku pystytään autopeleissä melkein niinku aina olettamaan. Toisin kuin ennen vanhaan silloin, kun autopeli tuli tai niinku oli niinku semmosia just 3D:tä, niin nehän totta kai graafisesti ei ollut oikein mitään erityisiä, niinku ohjattavuuskaan ei ollut läheskään niin siistiä kuin se nykyään on. Niin niinku se on niin upeeta nähdä ja se varmaan ehkä johtuu siitä myös, että niitä autopelejä mitä mä oon pelannut, niin se ohjattavuus ei oo ehkä ollut sitä niinku mitä mä olisin halunnut sen olevan, okei? Okay? Musta tuntuu, että se Elää mua! Sä et saa tönia mua, koska herranjestas! Okei, okay, come on! Mä menen 5-4-inneks! Keksasakeli! Kontrast! Me hemmettiin siitä! K-P27! Mikä nimi sit oikein on olevina? Tää näyttävästi ottaa niinku ihan oikeesti näitä nimiä niinku netin kautta. Vaikka sinällään minusta... Oh shit, mä olin menossa ihan väärä suuntaan. Vähän driftataan! Bonk, hyvä! Oho! Sinne lähti puskuri! Ei se mitään. Et anna oikeastaan spoileria multa mä lähti. Ei puskuri. Mutta tota... Se on kiva, että vaikka mä luulin, että se niinku... Ei ehkä vielä demoossa olisi niinku nämä tämmöset niinku... jutut niinku olemassa. Tämmöset niinku online-jutut, että se hakisi pelaajien nimiä. Mutta kiva nähdä! Kiva nähdä. Se tuntuu sinällään, vaikka nääkin on AI-tä. Nää ei oo siis oikeita ihmisiä tietenkään. Uop! Pop. Mennäpäs vähän takaisin. Otetaanko vähän rennommin? Vähän rennommin. Noin. Ei yritetä tuolta. Sä oot ykkönen. Fuck you, dude. Mä menen vitsi soi. Tää on varmaan helpommalla vaikeusasta edelleen leikki, mutta mua ei haittaa se. Musta tuntuu hyvälle, okei? Okay? Ainakin mun tuntuu hyvälle. Ei se jossain vaiheessa. Oh shit. Okei. Aita, sori. Okei, mä saan pisteitä tosta, joka on sinällään. What? Okei, mä rikon sitten mahdollisimman paljon. Oh no. Hallitse auto. Beat the car! Kus mä saatan ehkä eläytyä näihin liikaa. Mä saatan ehkä...
Yeah, keep it up. I know, man. Se ei sun tarvi mitään. Come on, mä oon paras nyt kuski ikinä Horizonissa. Okei. Mitä vielä? Okei, no siinä on vähän sellainen, näette niinku vähän konepeltiä, vähän noita sivuja vähän auennut tuolta, mutta hey, it's fine. Mun auto ihan fine. Spoilerikin lähti, mutta se nyt ei ketään haittaa. Siinä oli mun muuten avatar. Sitä vaan harvemmin näkee. Se näkee kyllä ajaessa, mutta niinku, sekin taas niinku niin vähän tottakai. Jee, mä sain level upin. Mitä sekin meinaa? Miten mä sain? No mä sain paljon fane. Hei jää. Yeah. Lähtövästi, Open New Festival. Niin, mun pitää saada tarpeeksi verran fane, että mä niinku avaan ehkä tätä aluetta ehkä enemmän. Vähän siistiä. Kiva idea. Kiva idea, todella kiva idea. Okei. Mitä seuraavaksi? Vapaa jo. Okei. I've set you a route to the nearest PR stunt. Ooh. Oh right, wait, what? Okei, okay, no mä haluun nää PR stuntin. En mä haluu setupata eventtiä. Voinko mä vaan lähteä ajamaan? Mä haluun mennä tonne, missä noita kuuma ilmapalloja on. Niinku mä haluun sinne. Turn right. Entä jos mä menen täältä? Vähän se, mitkä, ei vittu tää hallita autoa, herran jestas. Awesome wreckage, mä tiedän. Yeah, let's go! Nyt mennään kato. Yeah, boy! Woo! Tästä mä tykkään tästä, että pystyt ajamaan niin, vittu ihan missä vaan. Okei, okay, mä menen vittu mutka suori. Wee, sinua! Okei, okay, se on ihan fine. Miten driftataan. Oh yeah, mikä drifti! Oh yeah! Kattokaa noita pisteitä! I like it a lot! Okei, okay. Auto, relax, okei? Okay. Nyt ajetaan hiljalle. Hyvä. Se on ehkä ongelma myös, että mä pidän koko ajan kaasua poissa. Koska tässä on kumminkin se haptinen... No onko se haptinen se nimi? Haptinen niinku feedback, että se niinku ottaa sen niinku miten kovaa sä painat tätä kaasunappia. Yeah! Ja riko kaikki tämän paikan mitkä olemassa olevat jutut. Se on hyvä tietä. Hyppy! Puita! Niin paljon puita! Mä menen suoraan tänne! Talo! Sori, sun auto on muuten tosi kestävä teko, kun se kesti mun. Okei, okay, mä otin sun vitja. Mä otin sun postilaatikon samalla. Taitos tehdä haittaa. Sori oikeesti. Wii! Pitkä nuo varmaan kahtoisille. Kattokin mikä hullu tämä on, herra jästä. Drift zone, okei. Missä on drift? What drift zone? Minne mun pitää driftata? Siis tännekö? Oh! Okei, okay, drift zone, okei. Okay. Kokeillaan driftata. E-break! No, okei, okay, no se... Miks teitä tulee vastaan mua? Mikin pois sieltä, mulla on vittu kiire. Okei, okay, nyt paino vähän liikaa. Uppista keikka. Että, okei. Okay. Kiitos. Vittu sähköpylväs, kiitos. Failed. Mä en vittää ksiitannu. Sä ksiitit. Mitä mä tässä... Yes! Yeah! Parempi peruuttas saakin. Tule mun lähellä. Okei, okay. Kokeillaan uudestaan tätä. Mä haluun onnistua tässä. Wii! Ja... Okei, okay, mun menee pitää nyt painaa tota väärnappi. Wop. Okei. Okay. Nytkö uudestaan? Okei, okay, let's go. Okei, okay, ja nyt. Okei, okay, no tuo oli huono drifti, okei. Okay. Tuo oli huono drifti. Nyt tässä on se mun driftipaikka. Fakka ruudi! Drift, you son of a bitch, drift! yes, nice! Auto pois! Okei. Okay. Mä voisin ehkä driftata suorallakin, mutta mä en vielä hallihe itteni siinä mielessä. Okei, okay, no tuossa driftillä on olemustakaan. Okei, okay. Minne se pitää mennäkö? Wait! Se eventti olisi varmaan pitänyt avata uudestaan. Ehkä sen takia, okei. Okay. Okei, okay, that's fine. Mä onnistuin omasta mielestäni. Mä haluan kyllä mennä tonne. Se on lähellä, se on sinällä lähellä. Mennään vittu sinne, ajetaan auto suoraan tuommoisen yhden päälle. Vittu tiputetaan se. No ehkä se on mahdollista, mutta whatever. Mä haluan päästä tonne. Hey dudes! Mä oon tulossa juuliin! Ottakee mut kyyti! Uii! Oota, oli joku tivoli. Voinko mä ajattaa tän Tivoli? Here I am! Walking on a hurricane bog! Herra jästäs, cool! Okei, okay, täällä on lavakin! Wow! Täällä on bileet menossa. Mennään piilisten tänne. Täällä on paljon ihmisiä! Yeah!
Yeah, I know. Hei, mä tiedän. Meidän tähän mun fanien luokse. Yeah, näyttääks toi yks mulle keskareita? Sä tiedätkö ihan oikea idea mulle, okei? Okay? Joten mä tain jättää tän jakson tähän, tai tämän demon pelailu tähän. Tää on super hauskaa. Mä niinku ainakin pitää olla nyt tikannut tästä niinku tosi paljon just tota niinku... On just tää tota, että miten hyvältä tää ajaminen tuntuu. Niinku, mä tiedän varmaan nykyauto, tai niinku muutkin autopelit on tehnyt sen tälleen, mutta mä veikkaan, että on ottanut pieniä ehkä niinku semmosia niinku vaikutteita vähän niinku arcade-ajamisesta, että ei oo ehkä niin, tää on siis lähellä on oikein maailman ajelua, mutta tottakai tietyt asiat on vähän ehkä niinku hiottu siinä mielessä, että se ei oo niin tarkkaa, mutta anyway, en mä tiedä näistä mitä, mä vaan yritän selittää jotain väärää, ja sitten muut haukutaan siitä, koska mä oon idiotti. Mä vaan sanon sen suoraan, tykkäsin tästä demosta tosi paljon, musta olisi tosi kiva päästä pelaamaan myös sitä koko peliä ja nähdä niinku millaista kaikkea uutta siellä löytyy. Ja kaikkea minkälaisia siistejä, jotta mä voin tehdä tässä, mitä kaikkea, miten mä voin hajottaa mun auton parhaimmiten, okei? Okay? Koska mä en voi tehdä sitä oikeita elämässä, koska silloin mä maksan siitä. Mutta anyway, kiitoksia siellä kerran, kun olette mukana, toivottavasti yksittää. Jos tykkäsitte pari tykkänyt tuota alapuolta, arvostan todella sen teette. Musiikkakaverit tuttu skelle vaan, musiikkakaverit oikein kauneen, nähdään taas ensi kerralla ja se on moi moi!